Tervetuloa testivideon pariin. Meillä olisi tässä nyt tämmönen Motorhead maistettavana. Älkää ihmetellä, jos on uusi kuvakulma. Syy kyllä tiedätte varmaan miksi. En viitti sitä enää kertoa. Se on se sama kuin ennenkin. Olipa miellyttävä yllätys. Aivot sanoi ensin, kun mä rupesin avaan sitä ja vein tuohon suupielelle, että se on kaljaa, mutta eihän se ollutkaan. Ei se mitään kaljaa ollut, tossahan se lukeekin, kun olisi vaan ymmärtänyt katsoa. Viskikola. Aika komia. Tosi komia. Siinä on tämmöinen punainen herttakin. Lenny. Onko tää Lenny muistolle? Eiköhän se mahtanut taannoin kuolla. Volttia. Okei. Tämä vasta on 5/5. Mutta varmaan on hintakin, en muista yhtään mitä maksu. En mä semmosia katso yleensä. Ostetaan mitä ostetaan. Tuo kuvakin on tossa niin hieno. Tarkentuu se lainkaan. Tekee mitä siinä on. Joku tommonen ihme. Se on varmaan joku koira. Verikoira näyttäisi olevan joku. Kyllä, kyllä. Se on kyllä hyvä. 5/5. Tsemppi.